Vanha ukkometso, kanalintujen kuningas, ei ole helposti jömäytettävissä. Sen lisäksi, että koiran on pelattava, ukkometson saaminen edellyttää usein melkoista tuuria. Jostain syystä vielä haastavampaa on saada tilanteita kameralle. Miten käy sukevan vanhalle ukkometsolle? No niin, tämän päivän aiheena on mehtojahti. Tarkoitus on kierrellä vähän tämmöisiä vanhempia kuusikoita ja männiköitä. Keli on kyllä aika onneton tähän hommaan, kun ei juuri tuule. Katsotaan mitä päivä tuo tullessa. Tarkoitus on kulkea täällä tutuilla mailla. Käydä vähän näitä niin sanottuja mehtopaikkoja läpi, mutta eihän ne aina metot ole siellä, missä ne joskus toisella kertaa on ollut. Mutta tietyt maastonkohdat tietysti aina on tyypillisempiä metoille. Kyllä luulin, että se lähti puusta, niin yritin yläilmoikaa. Aika läheltä lähti, mutta niin hirveä pusikka, että mikä se oli? Pitää kyllä lähteä perään. Tiraatti tuolla vähän matkan päässä ensin seisona, siitä ei lähtenyt mitään. Sitten se otti toisen seisonan tuosta tuon suon laijalta. En olisi uskonut, että mehto on niin lähellä. Minä ensin luulin, että se lähtee puusta. Mutta se lähti maasta ja sitten näin ihan villauksen näin, niin se oli vieläkin silloin lähellä, ammuin siihen perään. Pitää nyt seurata vähän matkaa. Oliko siinä mehto? Tuosta Manaheiman Petän tuppaasta lähti taas mehto. Elikkä se sama taas. Nyt se vaihtoi vähän suuntaan. Näytti, että otti vähän korkeata tuonne. Vieläkö sitä jatkas vai lähtisikö muihin maisemiin? Tuolla se Tirja mallailee vielä siihen. Tuosta se lähti. On niin hankalat tuuliolosuhteet, että ei tämmöisessä hytteikissä ei paljon ole. On mahdollisuuksia.
minne se tire nyt meni. Tuosta lähti puusta yksi mehto. Ja nyt se tira seisoo tuolla liikki. Se vaan onko vielä joku ylimääräinen mehto sillä. Eli tässä oli ainakin 2 eri mehtoa. Tuolla on 30 metriä. Saattaa olla kyllä se mikä oli se puussa. Ei, kyllähän tää aika pytsy. Vieläkö sinä olisi? Mene vaan. Joo, se oli varmaan se puussa oleva meitä. Lähettiin tänne Mehtojen lentosuuntaan. Nyt siellä on Tirillä seisonta. Tuossa suon takana 170 metriä. Nyt saattaisi olla vaikka puussa, jos se on nuo mitä lähti äsken. Meillä on 75 metriä. Tuosta vanhempaa meitä. Ja mahdollista, että ne tuonne lentiin. Nyt lähti. Teeri. Onko tuo meitä? Mehto se oli. Eli nyt ei päästy lähellekään. Olisikohan siellä lisää? Se lähti varmaan puusta. Tää lähti puusta tuolta. Tänään pitäisi 2 olla. Niin. Ei näin ne löytyy nuo metot uudelleen. Meillä on itse asiassa suunta tuonne päin, meikä tuo mehto lenti. Niin siellä päin on auto, niin me voidaan mennä sinne. Mikä siellä oli? Oliko mehto? Taas on seisonta. Nyt 77 metriä. Nyt olisiko 100 metriä tuosta edellisestä? Olisiko täällä se toinen mehto nyt? Sitten on vaan semmonen pusikko, että ei tässä tuu mitään. Mikähän siinä oli? Oliko jänis vai? Vai lähtikö ihan eistä? Kun antoi ääntä nimittäin. Koira. Koira antoi ääntä, niin sillä on oltava elukka aika lähellä. Mikä ihme siellä? Ei se jänis kyllä ollut. Mikä se oli? Mikä oli? Ei ollut jänis. Se olisi kyllä lähtenyt. Se olisi lähtenyt jäniksen perään. Olisiko se äsken noussut Tirre eestä puuhun? Kun nyt se tuolta lähti puusta säikky minua. Mutta sekin meni tuohon samaan suuntaan, mihin mä oon menossa. Niin mennäänpäs perässä vielä nyt sitten. Kertokaahan muut viksummat ja kokeneemmat, että miten näitä mehtoja saisi. Se oli nyt 6. kerta, kun mehto lähti. Nyt lähti tällä kertaa ihan tuota melkein latvasta. Se korkeassa metässä. Nyt nämä kyllä löytyy tässä sen ensimmäisen karkotuksen jälkeen. Tälle metolle todennäköisesti tuo oli nyt 3. karkotus. Miten siitä saa, jos on 1 ukkeli ja tämmönen haastava keli? Niin onko se käytännössä mahdollista? Ehkä tässä nyt pitää vaihtaa maisemaa. Oikeastaan sen takia vähän piti seurata, että sattuko siinä eka tilanteessa, niin jos olisi siinä sattunut, niin
Olisi saattanut löytyä sitten vaikka kuolleena, mutta kyllähän ne on aika hyvin näkyy lentää nuo metot. Tämmöistä mahtavaa mehtää on kyllä. Vielä siellä pitäisi olla yksi olla tuolla etusuunnassa, jos laskelmat pitää paikkansa. Siitäpä se karkattu se viimeinenkin mehtä nyt taas, oliko se jo 4. kerta? Se oli nyt maassa, jos ei sitten eri mehtä ollut tuo. Katsotaan mitä Tira sanoo, kun mennään tuohon. Tira oli tuolla takaisin. Mennään tuohon meton lähtöpaikalle. Seisooko se sitten? Tira tuonne päin. Tämä on varmaan joku 7-80 metriä, mistä nämä lähtee. Nyt rupeaa haisemaan. Joo, se meni jo. Kyllä tässä oli mehto. Tira. Tira, lähdetään tänne päin. Tira. Tiri seisoskelee. Tänne päin se lähti se mehto. Tira. Eikä se jäänyt seisomaan. Tira, se lähti jo. Niin lähti jo. Tästä se lähti. Hyvä. Lähdetäänpä perään. Jos se olikin eri meitä. Nyt tuli kyllä ennätys. Tuleeko haju oikeesti noin kaukaa vai hortoileeko tuu koira? 423 metriä tuon suon taakse meni tuonne saareen. 423 metriä. Ei tarvisi ihan noin kaukana kyllä kulkea. Menee älyttömäksi tämä metästäminen. Siellä se seisoo. 3,5 sattaa vielä tuonne saareen. Muutenhan täällä on tuulta ihan tosi vähän, mutta tässä suolla tuntuu pikkuinen tuuli. Katsotaan pysyykö se tirre, siellä ei ole kokemusta, että se 0,5 kilometrissä seisoo, että jaksaako se ootella. Nyt ei ole enää kuin 200 metriä. Yli puolen väliin on tultu. Ei se olekaan saaressa, kun se onkin tässä mantereen puolella. Ja tuossa Nyppylällä. Täällä mantereen reunassa. 140 metriä. On tuo jaksanut ootella. Se on ihan tällä reunalla. Pitäisikään minun mennä metään puolelle. 75. Tuossa on tuo koira. Tykkää hirveesti pitäisi veitkutella tässä. On jo niin kauan seis. Tuolta lähti. Siinähän on teeriä ja puotettiin tirille puuhun, kun se oli ihan hirveänä teeri. No, löysitkö sä näitä teeriä? Niin, löysitkö? Löysitkö? Irti! Säkä otit tätä reilun 400 metrin päästä tämän seisomaan. Nyt ei kyllä teeriä metästetty, mutta mehtä. Nyt ei teeriä metästetty. Oltiin mehtäjahissa, hei.
Tätä oli aika autotilanne. Tuliko oikeesti näiden lintuja hajuu näin kaukaa? Niin. Tuliko se niin kaukaa? Sanopa. Niin. Tämmönen tämä keli. Aurinko paistaa ja vettä sattaa. Semmonen lintu oli. Tämä mehtojahin sivutuotteena tulee joskus näitä teeriäkin näköjään, mutta koitetaanpa jatkaa sitä mehtojahtia. Rupes vettä satamaan, että olisiko ne vähän kesympiä. Nyt tuuli loppui ihan kokonaan. Ihan on tyyntä ja hiljasta. Vähän ennen tuota saetta niin oli pikkuisen sitä tuulta ja silloin se Tirre löysi nuo teerit. Pyyhkikö se sae loputkin hajut pois, niin pyyhkikö. Tässä oltiin autolla menossa, niin Tirre lähtikin tänne ihan vastapäiseen suuntaan. Otti seisomaan tänne tien viereen. Sitten ilmeisesti 4 mehtoa lähti. Aika pienellä alueella sitten tuolla toisella puolella tietä oli sitten vielä lisäksi teeri. Lähti aika kaukaa tuolta ja sitten eikä hän tuossa tien yli lentävää ampua. Tässä alkaakin jo viileä tulla. Ehkä me vielä pikkulenkki käydään kahtoon. Tira seisoo. Iso musta mehto on tuolla takana, niin joko ammutaan. Ei, nyt se lähti juoksemaan. Hirmu rötiinä läpi. Siellä mennään. Eipä Tira lähtenyt edes perään. Ruppee sumu laskeutumaan suolle. Ollaanko me Tirre valmiita lähtemään kotiin? Ei tulisi liian kylmä, kun meillä on kesärenkaat ja pari astetta enää lämmintä. Tällainen märkä keli. Niin. Lähetään poikki. Videolla esiintynyt sukevan vanha ukkometso pääsi autuaammille metsomaille 2 viikon ja 3 päivän päästä tästä jahtireissusta. Eräs koiraton seurakaveri kuljeskeli hiljakseen 2 pikkupoikansa kanssa, kun metso sattumoisin lehahti 30 metrin päähän männyn oksalle istumaan.